löysin tämmösen Red Devilin tuolta S-Marketista. Energy drink. Tämmönen. Hinta on tässä aika hyvä, koska on tämmönen 1,5 litran tölkkiä maksavaa joku 1,40 €. Se on tommosta... tommosen väristä. Tommosta punasta. Okei, maistaa. Tosi hyvää mansikan makusta. Tosi hyvä semmonen makea mansikan maku tässä. Ja halpaa on. Tää on tosi hyvää. 5/5 tälle.